sekunneilla. Alvaro Bautista yritti siinä sitten karistaa. Jaha, täällä Hilosia Aajama kaatanut. Kyllä, siellä on katteen pinnassa vähän irtopölyä ja soraa, ja näin nostetaan pyörä pystyyn ja tyhjennetään tuo katteen sisältä nämä ylimääräiset sorat, ettei niitä pääse tuonne radalle. Ja siellä kuvan takareunassa nähdään tuo Aajaman kaatuminen. Ja siinä viime hetkellä vielä niin kuin tuosta tankin yli kiepsaus.